Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tulee tämmöinen aika mielenkiintoinen viesti, jonka olen saanut. Ja nyt en aio esittää, että tämä on nyt se koko totuus tässä asiassa. Mutta kuitenkin se on aika tärkeä asia pohtia tällaisiakin asioita. Jätetään se sitten tietysti jonkun tutkinnan alle, ja sitä kannattaa varmaan tutkia vähän enemmänkin, mutta kyllä meidän kannattaa seurata aikaamme ja miten nämä poliitikot toimii. Eli nyt esitän sellaista, minkä olen saanut siis viestin. Ja siinä on tiettyä ilmeisesti pohjaa. Miettikää itse, ja sitä voidaan tutkia sitten myöhemmin erikseen. Mutta nyt puhutaan niin kuin sanotaanko konditionaalissa vähän varovasti. Eli köyhyystyöryhmän puheenjohtaja, vihreiden Maria Ohisalo, profiloituu köyhien puolustajana jakamalla pamfletteja hallituksen politiikasta johtuvasta köyhyyden pahenemisesta eduskunnan pikkuparlamentin kahvilan tiloissa, joissa sai moitteita eduskunnan hallintojohtajalta Pertti Rauhiolta, ja siitä se äläkkä syntyi. Nyt sitten, kuka tämä Maria Ohisalo oikeastaan on? Tämmöinen firma sai 19 000 euron liikevaihdolla 73 miljoonan euron tuloksen. Suomalaiset veronmaksajat ostivat ja lahjoittivat 10 miljoonilla eurolla Exilion yhtiön kautta Maria Ohisalon miehen yhtiöltä Tuulivoltti energialiiketoiminnan. Mitä Tuulivoltti teki vuoden 2020 huipputuloksellaan, siis 19 000 euron liikevaihdolla, se tienasi 73 miljoonan euron tuloksen. Tilinpäätöksestä selviää, että koko 73,2 miljoonaa euroa päätettiin jakaa osinkona Maria Ohisalon puolison sisäpiirille. Raha siis liikkuu kannattamattoman yrityksen kautta poliitikkojen etupiiriin, tämmöinen viesti minulle annettiin. Ja jokainen teistä voi sitten tutkia, miten paljon tässä on ja mitä siellä on takana. Mutta joka tapauksessa kyllä se olisi tutkimisen arvoista tämä kokonaisuus. Mitä nämä poliitikot, missä he ovat ja heidän puolisonsa ja muutkin mukana. Aikanaan ihmeteltiin Sanna Marinin puolisoa, kun hän sai valtion apuja tai startti rahaa ja kaikkea sellaista, että olikohan se nyt sitten ihan puolueetonta se toiminta. Eli tässä yhteydessä en syytä Maria Ohisaloa mistään, eikä niinhän sitä sanotaan, että ei se ole tyhmä, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. Mutta että kyllä tässä tilanteessahan on ollut vanhastaan niin, että poliitikot, jotka puhuvat köyhyydestä ja surkeista asioista ja ovat puolustavinaan köyhän asiaa, niin hyvin monesti he kuitenkin huolehtivat, että oma kukkaro pysyy aika lihavana ja omat asiat ovat hyvällä mallilla. Se on inhimillistä ja ymmärrettävää. Mutta sitten se on vähän irvokasta, kun ollaan olevinaan niin kauheasti köyhän asialla. Eli jos kokoomuslainen ei sano olevansakaan köyhän asialla, niin se ei ole kovin irvokasta, koska yleisesti ottaen kokoomuslaiset ovat paremmin toimeen tulevien asialla. Mutta jos kokoomuslainen esittää, että hän on vain köyhien ja sorrettujen ja huonopalkkaisten asialla, niin se ei tunnu oikein uskottavalta. Mutta onhan se sillä lailla, että jos nämä vihreät tai vasemmisto, joka markkinoi olevansa köyhien ja huonosti palkattujen puolella tavallaan, niin jos he tämmöisiä puhuu ja itse hoitavat itselleen, niin kuin tämä Maria Ohisalo ilmeisesti jollakin lailla tai Sanna Marin tai jotain muuta, valtavat tulot, eivätkä nyt sitten tunnu välittävän näistä köyhistä ja sorretuista ja ahdistetuista, niin eihän sekään vaikuta oikein uskottavalta. Eli totuus lienee se, että kyllä ihmiset aina yleensä oman etunsa ajavat.
Ja sen takia näihin poliitikkojen juttuihin täytyy aina suhtautua tietyllä varauksella. Mutta kyllä siis tämmöisten, niin kuin sanotaan, puhutaan poliitikkojen kähmimistä, tämmöistä sisäpiirijuttuja tai pienten ryhmien toimintaa niin, että kulisseissa tehdään jotain sellaista, joka sitten tienää itselle valtavia rahoja, niin kyllä siihen jonkinlainen järjestys pitäisi olla. Eli kyllä siis nämä poliitikkojen, myöskin perheenjäsenien rahaliikenne ja muu, niin se pitäisi olla sellaista, että ei tarvitsisi pohtia, onko siinä jotain sopimatonta. Monestihan siis asiat voi olla niin, että ihmiset rikastuu saamalla jostain sisäpiiristä tietoa, mutta se voi olla monella eri tavalla. Ja se voi olla sellaistakin, joka on sinänsä hyväksyttävää. Mutta ainakin sitten esiintyä köyhän puolesta puhujana, jos puhutaan miljoonista euroista itsellä, niin eihän sekään kovin, sanotaanko, uskottavaa ole. Eli tämä on se ongelma, kuinka paljon meidän politiikassa on tänä päivänä uskottavuutta. Kuinka uskottavaa on, että nämä hyväpalkkaiset kansanedustajat ovat todella ajamassa jonkun köyhän suomalaisen asiaa tai edes ajattelevat sitä. Ja sillä ei ole mitään merkitystä, mistä puolueesta he ovat. Vaan kyllä ihminen yleensä samaistuu siihen viiteryhmään, missä hän on, ja niihin elintasoryhmiin, missä hän on. Kysymys on vaan siitä, että meillä täytyisi olla kuitenkin huoli koko kansasta. Ja meillä täytyisi olla poliitikkoja, jotka ymmärtävät kansan ongelmia ja kansan todellista elämää. Ja nämä vasemmiston, Li Anderssonit ja muut, elävät kyllä sellaisessa yltäkylläisyydessä, että ei sillä ole mitään tekemistä tavallisen duunarin elintason kanssa. Eli siinä on kysymys siitä, että ihmiset, jotka Suomessa ovat, niin nekin, jolla on mennyt huonosti, niin että heilläkin olisi mahdollisuus mennä hyvin. Ja se yksi tärkeä asia olisi, että ihmiset saisi työtä ja siten toimeentuloa. Mitkään, sanotaanko, tällaiset avustukset eivät voi korvata sitä, että on työelämässä ja saa kunnon palkkaa. Siitähän on puhuttu, myöskin Jussi Halla-aho on puhunut monesti siitä, että ei se riitä, että on työtä, vaan pitäisi saada myöskin työstä sellainen palkka, että sillä tulee toimeen. Ja se on tietysti sellainen, että jokaisella on varmaan vähän oma käsitys, mikä palkka on sellainen, millä tulee toimeen. Mutta että kyllä meillä pitäisi olla järjestelmä sellainen, että niistä töistä, missä tehdään koko päivästä työtä, ja ylipäänsä, että ihmiset voisivat saada sen mahdollisuuden, että he saisivat sellaista palkkaa, jolla he tulisivat jollain lailla toimeen. Se on sitten eri asia, jos joku tuhlaa tai elää huonoa elämää, niin sellaiselle ihmisellehän ei palkkaa ole koskaan riittävästi. Nythän on haastateltu oikein kovapalkkaisia ihmisiä ja ihmetelty, että mihin he saa rahat menemään, ja kyllä heillä ei ole mitään ongelmaa rahan kuluttamiseen. Ja nyt meillä on tämmöinen kulttuuri, jossa monet nuoret sanovat, että eivät he aiokaan säästää varoja eikä lapsilleen eikä lapsenlapsilleen kerätä omaisuutta, että mitäpä sitä keräämään. Pannaan kaikki menemään. Ja siinä on se ongelma, että kun pannaan kaikki menemään, niin silloin voi olla, että mitkään tulot oikeastaan riitä. Se on vakava kysymys. Tänä päivänä suomalaiset monet ovat syvissä taloudellisissa vaikeuksissa, vaikka heillä olisi hyvätkin tulot. Ja silloin ei voi syyttää vaan yhteiskuntaa tai jotain muuta. Kyllä se vaatisi sellaista, että meillä varmaan pitäisi olla ihan koulussakin oppiaineet, jossa oman talouden hoitamista opastettaisiin. Nuoret ei oikein sitä välttämättä osaa, eikä välttämättä varakkaatkaan. Jetrokin on nyt, taitaa olla melkoisessa sotkussa omien taloussotkujensa takia ja moni muu. Eli tämä kysymys on siitä, että me tarvitsisimme monen ihmisen kohdalla, myös yrittäjien, semmoista taloustietoa,
ja sellaista pelisääntöjen ymmärtämistä, ettei liikaa velkaantuisi ja ettei eläisi yksinkertaisesti yli varojensa. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme. Kiitos teille ja jääkääpä miettimään tätä Maria Ohisalonkin juttua ja ylipäänsä tätä politiikkojen ja perheenjäsenten ja kaikkien rahan käyttöä, rahan tuloa ja sitä, että kuinka hyvin nämä poliitikot oikeasti tuntevat tavallisten ihmisten hätää ja kärsimystä ja puutteita. Kiitos teille. Tilatkaa kanava ihmeessä. Älkää epäröikö, ei edes maksa mitään. Kommentoikaa ja peukutellaan. Kiitos paljon. Hei hei.